Moi! Mä oon ratsastamassa Affella ja mulla on koirat mukana, koska niitten piti saada lenkki, joka kyllä vähän myöhästyi, mutta täällä ollaan ja vähän testailen miten Affe täällä menee, kun tää ei ole montaa kertaa ratsastettu, että ihan hyvin se näyttää menevän ja Lyyli sieltä tuli pallon kanssa ja no joo. Täällähän on siis ihan hyvät tällaiset maastolenkkiolosuhteet, että koiria voi pitää vapaana. No Mikkiä mustaa no ei voi pitää syystä X, mutta muita sitten pidetään ja ne kyllä ihan hyvin pysyy. Saana saattaa välillä kyllä karkailla, mutta Lyyli yleensä pysyy. Tuolla on ihan hyvä polku, tai oli, mutta sinne on kaadettu niin paljon puita, että siellä on niin hankala kulkea ja sitten siellä ei enää kivakaan kulkea. Tuolla on autiotalo, tai no niin sitä kutsutaan, että onhan se autio ollut jo kauan. Ota pallo, ota pallo. Hyvä. Täällä mä käyn yleensä lenkillä koirien kanssa, koska mä oon aika laiska käymään ihan tiellä lenkillä ja näittenkään ei oikein kivakaan käydä, koska ne on vähän sellaisia ja sitten kun Mikkiä pitää käyttää lenkillä, niin sitten se on helppo kulkea täällä, kun pystyy 2 koiraa pitää vapaana ja 1 on sitten hihmessä. Lyyli tykkää pallosta. Ollaan siis Elisan kanssa menossa sinne Hyrulen estekisoihin Tampereelle ja siihen olisi tarkoitus osallistua 2 luokkaan. Ja niin. Nyt me voitais vähän ravata. Affe! Affe, Affe, hei! Brr. Affe, hei. Affe teki äsken ilopuki. Joo. Lyyli ei tykkää, jos Mikki koittaa ottaa sen palloa. Affe! Noniin, hyvä poika. Eikö tykkää?
Ja nyt taas vähän ravata ja laukata, että Affe. Hei. Saana ei näy tuossa kuvassa vielä. No sieltä se tulee. Lyyri! Tuo pallo! Lyyri hukkas sen pallo. Noin. Noin. Kaikkien pitää olla mukana. No, mikä? Siellä on vaan lintu. Lintu siellä vaan. No mikä? Mikä on? Mennään. Affeni on jostain syystä vähän säikkynä. Mutta päästiin taas jatkaa. Kamerasta loppuu kohta akku, tai ainakin se punaista vilkkuu, että en tiedä kestääkö kauaa vai mitä, mutta Affehan on siis mun uusi hevonen ja nyt se on se on Akademin sisko. Ne tuli samalta tallilta. Isä on sama, mutta emä on eri. Ja risteytysponejahan nämä on ja kummatkin ovat ponikoossa. Joo. Mikki, tuu! Voisin sitten vielä tuossa pihalla ottaa pari hyppyä Affenkaa. En tiedä saatteko mitään selvää niistä, koska ajattelin sellaista käsin kuvata, mutta toivotaan parasta. Tänne! Yli! Tossa menee Saana. Tossa Lyyri ja Mikki. Lyyri ja Saana ovat novaskotiannolta narttuja. Lyyri 1,5-vuotias ja Saana 5-vuotias. Ja Mikki on Suomen lapinkoirasekoitus.